katsota kameraa, saatana! Nyt on niin matala toi sun telineessä, että se täytyy olla tommosen... Tota pöytää ei voi siirtää, kun no, se on toi isin on... perämoottori. Voi, kun tuli kiva. Aloitetaan nyt vittu se kuvaaminen! Eikö toi kamera voisi olla tolla päin, eikä kohti suoraan? Missä kohti suoraan? No tolleen noin, että sitten kun piirtää, niin se ei suoraan, että se jos olisi vähän tolla päin, niin se näkis. Mut ei! Että ei tarvitse tälleen piirtää näin. Ei vittu, mä aloitin, että täällä on kaikki varmaan, mutta ei kaikki on ihan päin vittua. Kyllä mekin ollaan mennyt sekaisin, kun me kuvataan video, kun me piirretään tämän saatanan kukkia tuollaisen valkotaulun. Niin. Kun huomaa, että viikonloppuna on muuta maailmaa menetettyä. Kuvaako? Jees. Päivät pätkähti. Mun nimi on Eero Syrjänen ja tää on joulukalenterin 11. luukku. Ja nyt olisi kyseessä Piirre ja Arvaa Fiat Systeri. Me kuvailtiin tää video joskus viime talvena ja tää on siitä asti nyt jäänyt vähän roikkumaan, mutta tää on mun mielestä ihan hauska setti, niin mä ajattelin nyt lätkästä tän tähän joulukalenterisettiin. Ja me käytettiin tässä hommassa niin Piirre ja Arvaa lautapelin niitä kortteja, missä lukee noita piirustusjuttuja. Ja me aluksi kokeiltiin piirtää niitä ihan tavallisia juttuja, mutta se oli vähän ehkä liian helppoa ja sitten siinä kävi semmonen ikävä takaisku, että ne klipit hukkukin kaiken lisäksi. Niin nyt tällä videolla piirrellään niitä vaikeampia juttuja eli sanontoja. Me kokeiltiin jotenkin noita pisteitäkin laskeskella ja katsoa vähän aikaa sitä tiimalasista, mutta siitä ei oikein tullut mitään, se meni vaan hirveksi sepeämiseksi, niin ei kannata niistä välittää. Voitte sitten videon lopuksi heittää kommenttia, että kumpi piirsi paremmin ja kumpi arvaili paremmin, mutta nyt videon pari. Lähtee. Tää on helppo. Ukko. Tähti. Tähti taivas. Yötähti taivas. Dinosaurus. Susi ulvoo kuuta. No mikä sen kuussa oli? No mikä kuu se on? Yökuu. On kaksi kahdenlaisia. Täyskuuta. Niitä on monta. Sudet ulvoovat täyskuu. Tämä eka! Täyskuu. Sudet. Ulvoo. Joo. Täyskuu. Sudet ulvoo. Täyskuulla! Sudet ulvoo. No toi näyttää ihan siis hylkeeltä, sori mun moka. No se olisi voinut olla ton kuvan perusteella kyllä, että joku meteoriitti tippuu, mikä tappoi niin dinosaurukset. Nää on muuten oikeesti vaikeita. Niin on. Liekki, nuotio. Saatana on muuten paskoja. Kukat. Lähellä mikä erityy. Ruusu. Joo. Hyppiä. Pomppia ruusuilla. Lähellä. Keijupölyä. Aikat ihan loppunut. Laulaa. Ei, kun mitä nyt tehdään, kun tuo bounceaa. Tanssitaan. Kyllä, missä? Ruusuilla. Ja... Elää. Vittua. Mikä toi on? Elää. Kyllä. Sitten? Tanssia. Missä? Ruusuilla. Ja sitten ruksi päällä. Niin, eli kielteisesti se sama. Ei tanssia, älä elä ruusujen päällä. Mä tiedän sen sanan, että mä et osaa sanoa sitä. Elämä ei ole hassumpaa. Ruusuilla tanssimista. Kyllä. Ei oikein lähtenyt, ja mutta... Ja enkkoa saa kirjoittaa tuohon, mutta ei suomeksi. Ei kun, ei keksinyt muuta, aika oli loppu. No tota ei kyllä laskettu. Me ollaan niin huono englannissa, että se ei välttämättä... Niin se sitä saa kirjoittaa. Se ja mä voisin periaatteessa tämänkin sanan vaan kirjoittaa enkkoa, että kun kylkään tästä enkkoa, niin Eero ikinä tietäisi sitä. Onko joo? On elämän suuret surut. Peukuttaa, maalata, koira ulvoo. Se ulvomisjuttu meni jo. Tessu se on. Onko Tessu? On. Nyt tulee se niinku kohokohta. Häntä koipien välissä. Joo! Ja ajalla on vielä. Jumalauta ensimmäinen. Eikä edes auttanut. Jumalauta, sehän meni hyvin. Onko Tessu? Käy.
pakkanen paleltua kuoliaaksi. Unelmoida lomasta, haaveilla auringosta, lomasta. No, lähellä, mutta kaikki on vähän sillä niin kuin vääriä sanoja. Mitä aina sanotaan? Vähän niin kuin läittöön, että oispa kaljaa, niin vähän saman tyylinä. Oispa loma. Ei. Oispa kesä. Joo. Sitten ja. Ja. Dzz. Kärpäsiä. Kyllä. Kuka sanoi, että oispa kärpäsiä? Ääntä mitä hän lukee? Kun tulis kesä ja kärpäsiä. No ei se kyllä oikein mennyt. Kyllä se mun mielestä oli aika hyvin niinku visioitu toi kuva. No tai oli. Esitetty graafisesti toi kuva. En olisi itsekään kyllä varmaan arvannut, mutta... Ne. Kyllä, kello, aika on rahaa. Joo, se eka sana on oikee. Aika, kultaa muistoja. Aika parantaa haalat. Joo! Kyllä! Jumalautta! Se tuli laakista. No sehän oli heleppa. Se oli heleppa. No niin, nyt. Kello. Joo, mutta ei. Se on siinä. Ja kello on yhtä suuri kuin raha. Joo, mutta mitä kellolla tehdään? Se on se sanonta, mäkin käytän sitä aina monesti, mutta englanniksi. Mä yleensä lisään vielä nääs loppuun. No en tiedä, mitä sanontaa käytät. Mitä kellolla tehdään? No katsotaan aikaa. Joo, se viimeinen. Mitä toi tarkoittaa? Yhtä suuri kuin raha. Eli? Aika on yhtä suuri kuin raha. Ei sitä sanota, että aika on yhtä suuri kuin raha, vaan miten se sanotaan, kun sitä saa puhutaan. Ja aika on rahaa. Niin, nääs. Tamperellaan sitten. Vittu, en ole ikinä kuullut, että sanot noin. Mä oon valaamis. Niin. Kukkula. Tai sateenkaaren päässä on aarre. Viimeinen eri. Sateenkaaren päässä on luuhku. Ei. Tuo on semmonen satana harkko. Kultaa. Joo! No miten vitussa sä sen mukaan heti tiesit? Menikö se rikki? Mä jotenkin ajattelin, kun se on niinku päässä, että pitää kun pitää pää ja... Mut ei, sehän tuli satoa kuin apteekin hyllyltä. Olipa se hyvä. Tikapuut. Tikapuuta pitkin taivaaseen. Ruoho on vehreämpää toisella puolella. Sillan. Portaiden. Portin. Lähellä. Luukun. Aidan. Kyllä. Luukulta kun se näyttää. Se on ihan selvä risuaita. Tää on tosi helppo. No niin. Sormia, peukkua, liftata. Tää on sanonta, tiedät. En tiedä. No tiedät, missä toi peukalo on? Keskellä peukalo, keskellä kämpiä. Niin. Jumalauta. Murottaa. Vittu mitä arvauksia. Nyt alkoi kyllä remmi luistamaan. Se on luistanut jo pitkään aikaa. Nyt lähtee, onko valmis? Kukka. Käsi. Käsi, kyllä. No. Katsoa. Kyllä. Kättä. No kun noi viivat ei jää tohon käteen. Katsoa käden yli. Sormien läpi. Katsoa sormien läpi. Aika hyvä. Noi viivat ei jää tohon. En tiedä kuinka laillista se on noita esiintyä tässä samalla, mutta... Niin sehän on helppoa kuin auttaa. Niin. No jos yritetään vähän vähentää tuota auttamista. Niin kuin näin, niin on näin helppoja. Pilvi, pilven reunalla. Sataa. Joo. Sataa ropisee. Sade, sataa. Sateen jälkeen aurinko paistaa. Joo. No toi oli liian helppo. Nyt seuraava on niin sanan vaikea, että... No niin mä piirrän kyllä semmoset, mitä ei voi arvata. Myrskyn jälkeen. On poutasää. Silmämuna. Se oli oikein. Ja silmämuna. Niin tai niin. Silmä. Niin. Silmästä silmään. Katsovat, itkevät. Tiedätkö mikä toi merkki on? Nuoli. Ei joku, se on se isompi tai pienempi. Isommat silmät itkevät. No onko ne isompia vai? Enempi. Silmäpari parempi. Lähellä. Mutta se on paljon kirjaimellisemmin suoraan tästä kuvasta se juttu. Monta näitä on?
4. Mitä ne tekee? Katsoo. No. Itkee. Tuijottaa. No mikä sulla on esimerkiksi huono? Näkö. Joo. Silmät näkevät. Enempi parempi. Aikaa. No mikä se oli? 4 silmää näkee enemmän kuin 2. Katsoa ikkunasta. Niityn toisella puolella on illan rusko, aamun pasko. Öinen valo. Kuun valo. Piru. Joo! Mitä toi tekee? Osoittaa liekillä pirua. Kuvittelisin, mikä muuta voisi olla kuin liekki. Niin se voi olla myös tämmönen. Maalaa. Joo! Pirun maalaaminen. Minne? Tauluun. Ei. Seinään. Joo! Seinäpirujen maalannu seinään. Vähän eri järjestyksessä. Tänä maalle piruja seinillä. Ei mitään eitä siihen. No piruja seinillä maalailua. Ei, kun vähän eri järjestys. Aikaa. No kyllä se lasketaan, kun se oli periaatteessa oikeut vähän eri järjestyksessä. Mikä se oikein? Maalata piruja seinälle. No niin, tietysti. Hiiri. Hiljaa kuin hiiri. Kissa. Kissa rakastaa hiiriä. Ei. Kissalla on suuri sydän. Monta... Kissalla on monta elämää. Kyllä. Eiku 9 elämää. No niin. Piruetti, reikä on syvä. Älä ui syvimmässä päässä. Napakymppi. Ampua napakymppi. Täys napakymppi osuma. Ei ole enää se napakymppi siitä. Täys osuma. Joo. Täys napakymppi osuma. Ei, mä en löydä enää mitään. No, tai mä oon selannut noin kaikki. Tää on vika. Onko tää viimeinen? Joo. Mä oon saamaan nyt vasta semmoista arvausvauhtia päälle. No, mä huomaan. Tää on vähän niinku vaativampaa kategoriaa. No tossa pisteessä ei oo mitään jääkö? Ei niin, tulee. Mitalli. Ykkössija. Kultamitali. No mikä toi nuoli niinku osoittaa? Se ei oo... Oli se ensimmäinen sana oikein. Ja mitalli. Niin. Mitalli kaulassa. On helppo hymyillä. On tää puoli. Niin väärä sit... puoli. Lähellä. Kääntöpuoli. Toinen puoli. Kyllä. Minkä toinen puoli? Mitalin toinen puoli. Kyllä. No mikä sanonta toi oli? No. Lyödäänkö me kamat kasaan? Lyödään kamat kasaan, otetaan loppuselitykset vielä. Kyllä tää nyt, kun me aletaan pyörtymään nälkään, niin lyödään tää se loppuun. No fiiliksiä. Ihan hauska idea. En tiedä, naurattiko ketään muuta. Tuskin. Voitte heittää kommentteja, kumpi arvaili teidän mielestä paremmin ja kumpi piirsi paremmin. Ei oikein saatu minkäännäköistä ratkaisua sitten tohon, että kumpi tämän voitti, mutta... Kyllä nyt piirrettiin ja arvailtiin. Enkä tiedä, viihdyttikö tää ketään, mutta... Tässä sitä nyt ollaan. Joo. Poistetaan tää video sitten, jos ei kukaan katso. Tää varmaan ensimmäinen tunti poistui valmiiksi jo tosta, kun toi löytyy kamerajumiin. Heittäkää kommenttia, jos haluatte jotain vastaavanlaista. Ideoita otetaan vastaan. Ja kyllä. Tilakkaa tää YouTube-kanava, minkä seuraa mua Instagramissa ja Snapchatissa Elli. Ja voi seurata jossain sosiaalisen median kanavassa. Ja tuota, kyllä. Näihin kuvia tunnelmiin. Kiitos, hei. Kiitos, hei. So let it rain on your spark, keep it close to your heart. All of the pressure's gonna drive you crazy, cause you rise to the madness. In the morning it's all gonna vanish. Don't be afraid of the dark, be careful with stars. Not every light is gonna guide. Mun aloittaa, että tuttu baarista ajattiin sinne vielä sitten ohimennen kontillisen kalliaan. Sitten ihmetellään, kun minkä takia tulee tämmösiä ideoita, että pitää kuvata video, missä... Otetaan, että piirrä ja arvaa.